No hyvää huomenta täältä. En tiedä, voiko sanoa hyvää huomenta. Asia on niin kärtynyt, että voiko sitä nyt sanoa hyvää huomenta. Ensimmäiseksi täytyy sanoa, että pettikö perussuomalaiset koko kansan totaalisesti verovähennyksillä ja polttoainehinnan laskulla ynnä muulla. Kattokapa tässä nyt, mulla on tämä laite. Täällähän on tämmöinen yksi lappu kerennyt tulla, että tämä oli tämmöinen väliaikainen ajoneuvovero. 11 kuukausi 96 vissiin aloitettu käsittääkseni ja tuota niin minäpä koitan känttästä tässä tuolla onkin seurakuntakodilla lippu puolitangossa. Tämä aihe on melkein samanlainen. Melkein tuota puolitankkoon saisi panna lipun tämän Suomen kansan politiikan johdosta, meidän poliittisen johdon johdosta, että käännetäänpä kuvaa. Tässä on meidän vanha asuntoauto, tämmönen Peugeot Eltis, jonka minä ostin mukavalta romaniveljeltä meille ajoautoksi 3600 euroa. Ja tämähän on semmoisia salaisuuksia, joita ei saisi sanoa, kun joskus vaikka möisi tämä auto. No siihen minä joudun ohjausvaihteen vaihtamaan. Siitä oli tieto, että se oli aivan rehellisesti myyty auto ja fiksu kaveri, joka möi. Hommasin siihen ohjausvaihteen ja kunnostin sen. Tuli 400 maksamaan ja 4-500 muistaakseni. Ja hommasin sitten kitkarenkaat, hyvät vuoden vanhat kitkarenkaat. 200 eurolla semmoset. Ja kunnostelusta sieltä täältä ja tämä on ihan ok kuntoinen auto itsessään. Mutta tähän autoon nyt luin, että mä luulin, että se on vain niin kuin harkinnassa semmoinen ajoneuvoveron nosto näihin asuntoautoihin. Mutta nyt luin tuolta Ilta-Sanomista, että tasapuolisuuden vuoksi valtio haluaa nostaa näiden asuntoautojen verotusta, että samalle tasolle kuin henkilöautoissa. Ja nythän asia on sillä lailla, että vaimolla, joka on työautona tuo Suzuki, siinä on noin 400-500 euroa dieselivero. Ja dieselihan on samaa hintaista kuin mitä bensakin käytännössä, että ei tule mitään hyötyä. Mutta tämä asuntoauto tässä. Tasapuolisuuden vuoksi sillä ajetaan noin 2 kuukautta vuodessa maksimissaan koko aikainen ajo. Ja nythän on niin kuin kuitenkin positiivinen sen, että sen saa niin kuin sitten liikennekäytöstä ottaa pois, kun ei aja, ettei turhaan joudu maksaa sitä veroa ja vakuutusta, kun ei sitä käytetä. Niin kuin meilläkin, niin se on seisonut tuossa nyt 2 kuukautta käyttämättä. Ja ihan tasapuolisuuden vuoksi, niin henkilöautossa tässä Tanjuska-autossa on 2-litrainen dieselimoottori. Ja siinä on se 4-500 se vero. Tässä tasapuolisuuden vuoksi on tällä hetkellä vero, siinä on 2,5-litrainen turbodieseli, se painaa 2960 kiloa. Ja nyt näiden matkailuautojen veroa nostetaan sillä tavalla, että jokaista 100 kiloa kohti tulee 0,9 sentistä muutetaan 5,5 senttiin se maksumäärä. Eli se maksumäärä ajoneuvoverossa nousee kun tässä on nyt se ajoneuvovero, 660 euroa. Tuntuuko se hirveän halavalta ja ettei se olisi tasapuolinen, jos tätä autoa käytetään se 2 kuukauden aikana vuodessa ja itse asiassa sillä ajetaan siltikin vain noin 2-3 viikkoa vuodessa. Niin nyt näiden asuntoautojen verotus, niin tämän verotus
kun se kuusinkertaistuu, niin minä itse asiassa laskin, en minä tiedä, että voiko mulla olla niin hirviä huono matikka, mutta mä laskin, että tähän autoon tulisi 5 500 euroa vero. Mutta jos ajatellaan se, että mitä siellä sanotaan, että kuusinkertaistuu, niin sehän tarkoittaa, että 6 × 6 on 3 600 ja siihen 360, niin se on noin 4 000 se vero tähän asuntoautoon. Että jos sitä minimissään käytetään se 2 kuukautta, niin se on 400 euroa se 2 kuukauden ajoneuvovero. Eli käytän se yhtä paljon kuin tuo vaimoauto koko ympäri vuoden ajaminen. Ja tämän auton arvo, todellinen arvo, kun on, jos sitä vaikka keväällä alkaisi myymään, niin tällä olisi pystynyt pyytää sen vaikka 5 900 euroa ja ehkä sillä nyt olisi 5 000 saanut ja se on sen reilun 4 000 maksanut minulle ja me on yksi reissu tällä käyty, pikkureissu, vaimoajan. Eli kahden yön reissu on käyty tällä. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että tämä meidän asuntoauto, tämä vanha kotus, niin joka on todella vanha, 93 vuoden auto. Ja sen arvo on se tämmönen vanha, mutta siisti auto. Niin se tarkoittaa sitä, että tämä ajoneuvovero nousee joka vuosi, jos tämä olisi käytössä koko ajan, niin joka vuosi tämän auton ajoneuvovero olisi yhtä arvokas kuin koko tämän auton arvo. Eikä sehän tarkoittaa sitä, että nämä vanhat asuntoautot, niin nämähän joutuu romulaan nämä autot. Monella eläkeläisellä, niin kuin minullakin, niin kuin minimieläkeläisellä, eli minulla on se 1100, noin 1100 euroa, 1160 muistaakseni, mitä mä saan niin kuin sitä takuueläkettä, minimieläkettä sitten onko mietitty ollenkaan sitä, että nyt kun tämmöinen verotus tulee, nykyäänhän on esimerkiksi niitä valtavaa isoja asuntoautoja, jotka painaa sen varmaan 6 500 on paino, niin siellähän paukahtaa 7 000 vero semmoiseen autoon. Nämä on aivan järkyttävä ja aivan järjetöntä. Ja sitten meillä esimerkiksi se T-tupabussi, niin siitäkin oli haaveiltu semmoisesta T-tupabussista, että se menisi sen painon mukaan, mutta nyt siinä oli jonkunlainen semmoinen, että yli 7 500 painosista ei menisi tällä lailla sitä veroa. Eli nehän olisi mennyt kaikki nämä entiset linja-autoista tehdyt asuntoautot, jotka ihmiset on värkännyt, että niillä olisi jonkunlainen mahdollisuus niin kuin lomailla kesällä ja harrastaa jotakin kesälomansa aikana, kun ei kaikilla ole varaa mennä esimerkiksi johonkin kalliiseen hotellimajoitukseen tai mökkimajoitukseen. Ne on sijoittanut siihen autoon ja ne on vuosia matkustellut ja käynyt isojen perheidensä kanssa näillä reissussa, niitäkin haaveiltiin, että ne pantaisiin samanlaisella laskukaavalla verotukseen. No niissä ei ilmeisesti käy nyt sillä tavalla. Mutta sekin nousee se vero, eli sielläkin niin kuin nyysitään ja nyljetään. Minusta tämä on aivan ryöstö. Siellä on Lulu Rannekin, tie- ja liikenneministerinä käsittääkseni on. No olipa kuka oli, mutta kuitenkin niin, pitäisikö se tehdä sillä tavalla, että me asuntoauto-omistajat, nämä vanhat trottelot, niin kun on rekisteröintilaissa semmoinen pykälä, että saa tehdä yksipuolisen luovutusilmoituksen, niin tehtäisiin luovutusilmoitus näille ministereille, vaikka Orpolle ja Luluranteille ja ketä tässä nyt onkaan näitä ministerejä, niin tehtäisiin yksipuolinen luovutusilmoitus näistä kotteroista niille,
että ne sais hoitaa nämä verot ja vastuut ja toisekseen niin minusta tämä on järkyttävää. Aivan järjetöntä. Siis eihän tässä ole mitään järjen häivää. Niin kuin, että meiltä niin kuin, nämä meidän pikku eläkerahat sijoitettu tämmöiseen asuntoautoon, niin sitten tämmöinen ryöstö tehdään oikeasti, niin missä tämä kansa oikein on? Ja sitten niin kuin toisekseen, miten voi olla mahdollista, että me hyväksytään tämmöinen kaikki? Tämä on ihan järjetöntä. Tuokin väliaikainen vero tuossa Ladassa, mikä olisi lappuikkunassa 96, niin väliaikainen ajoneuvovero sieltä 95 vuodesta, vuosi vuodelta korotettu ja nostettu ja nyljetty autoilijoita, nylkemällä nyljetty. Ja kun ei se riitä sekään, ja tasapuolisuuden vuoksi, mä nyt semmoisen hyväksyisin, jos vaikka esimerkiksi, koska onhan tämä iso auto, niin kyllä mä niin hyväksyisin semmoisen, jos esimerkiksi nostettaisiin vaikka, että se olisi vaikka tonnin tämmöisessä vanhassa autossa se ajoneuvovero vuodessa, kun se niin kuin tuommoisessa isossa henkilöautossa, jos on iso moottori, dieselimoottori, niin se on noin tonnin se vero. Niin silloinhan se olisi kohtuullista ja tasapuolista, mutta jos se nousee 4 tonniin, niin onko se kohtuullista? Minun mielestä ei. Ja sitten minä väittäisin, että tämä suoraan verrannollisesti vaikuttaa karavaaniliikkeiden myyntiin. Romahtaako karavaaniliikkeiden myynti totaalisesti? Ja miksi meiltä oikeasti kansalta halutaan riistää tämmöinen pikkuinen ilo, mitä meidän elämässä on? Ei meillä esimerkiksi ole perheenä varaa lähteä johonkin hotelleihin yöpymään ja mökkimajoituksiin pitkäksi aikaa. Ei meillä vaan ole varaa semmoisen. Mutta tämä on ollut semmoinen pikkuinen henkireikä, tämmöinen asuntoautoilu, että on niin kuin asuntoautossa käyty reissussa ja ei ole tarvinnut hotelliin majoittua. Ja on saatu täällä kokkailla ja tehdä ja nukkua ja mennä puskaparkkiin ja milloin mihinkin. Mutta niin kuin meiltä halutaan riistää tämmöinen pikkunenkin ilo meidän elämästä. Ja sehän se Klaus Schwab, onko tämä justi sitä WEFin agendaa, kun se Klaus Schwabin sloganihan on, että et omista mitään ja olet silti onnellinen. Onko tämä sitä, että meiltä tarkoituksellisesti riistetään nyt esimerkiksi tämä, jos menee läpi, niin kuin tämä asuntoautojen verotus, niin kuin se näyttää menevän, ettei kukaan koputa nokkaansa eikä sano mitään. Tämä vain menee läpihuutojuttuna läpi ja kansa hyväksyy. Ja onko seuraavana vuorossa dieseliautot, että tehdään totaalinen ryöstö, ihmiset niin kuin. Jos mä katson noita autoja tuossa liikenteessä, niin autot on 5 tonnista 10 tonnin keskimääräinen hinta. Ja ei välttämättä sitäkään. Hyvin monella on hyvin halpa auto. Että onko seuraavana tulilinjalla sitten nämä? Että halutaanko meistä tehdä niin kuin oikeasti kävelymiehiä, että me ei pystyttäisi omistamaan mitään eikä ajamaan millään. Vain tämä Kroisos Porso luokka ajelee kalleilla Teslailla, jota me ei ikinä me köyhällistö pysty ostamaan. Ja tämmöisiä ajatuksia. Minulla ainakin menee tunteisiin kovastikin tämmöinen. Ja en tiedä, liikko se kovin ihmekkää, että menee. Ja sitten vielä semmoinen disinformaatio-uutinen, että tähän lopuksi, että oli muuten tuo valtion salainen agenttipoliisisysteemi saanut kiinni rikollisen, joka oli syönyt leivän päällä Kotlerin leikkeleitä. Vieläpä oli saatu kiinni vielä pahempi rikollinen. Hän oli syönyt naudanlihaviipaleita leivän päällä. Hohojakkaa, kuinka isot tuomiot tästä pitäneekään antaa. Tämmöisessä ajassahan me elettä.
hyvää päivänjatkoa.